alkusarjan vaiheessa vielä ottelu Kazakstania vastaan. Sitten alkaa tämä pudotuspelivaihe, jonne kaikki kyllä pääsevät. Selänne voimakkaasti hän nappaa kiekon siellä puolustaja Dimitri Juskevitsilta. Sitten pelataan Niinimaalle paikkaa, Niinimaa viivalle Nummiselle. Nyt lähtee rauhassa pyörimään Suomen peli. Selänne, Lehtinen, ja siitä tulee ensimmäinen häkki. Näin Koivu aloittaa, nappaa ilmasta Suomen ylivoimamaalin. 6-11 pelattu ja Suomi siirtyy ylivoimalla johtoon. Siinä maltillisesti pelattiin maalin kulmalle. Saku Koivu tekee ja syöttäjiksi merkitään Selänne ja Lehtinen. Näin tämä ylivoimakuvio toimi heti. Maltillisesti pelattiin kiekko. Tästä se lähtee pyörimään sieltä maalin kulmalle Lehtiselle. Lehtinen laukoo ja taitavasti ilmasta Koivu napauttaa kiekon maaliin. Suomi johtaa 1-0 ja ylivoima maali. Erittäin tärkeä hyvä avaus Suomelle. Murheellisen tsekkiottelun jälkeen, jossa maalitilanteitakaan ei kunnolla saatu rakennettua. Siinä kapteeni näyttää, että miten homma toimii. Lehtiselle ja Koivulle luonnollisesti syöttöpinnallakin, jos siihen tilaisuus tarjotaan. Kuvio lähtee pyörimään. Koivu pyörittää. Siinä on Lehtinen neljön keskellä. Koivu, Lehtinen ja heti tulee maali. Ai, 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 ai. Nyt on kyllä sellainen paikka, että saapa nähdä, kestääkö Trefilovin huumori. 7-0-4 pelattu. Siinä ei ehtinyt kuin 10 sekuntia vanhentua Kravtsukin rangaistus. Ja tämä sama ryhmä tulittaa. Nyt maalintekijänä Lehtinen ja siellä on Jurzinov jo sen näköisenä, että jokohan lähdetään vaihtamaan. Nyt merkitään syöttäjiksi tällä kertaa Koivu ja Selänne. Upea maali sinne, Lehtinen hiipi neljön keskelle ja kyllä Aravirta viimeisessä vaiheessa teki tämän ratkaisun, eli kokosi tämän kentän. Se olisi kenties pitänyt jo koota tsekkiottelussa, mutta ei kannata jossitella paljon sitä enää. Jere Lehtinen Dallas taas maalintekijänä ja Suomi johtaa 2-0. Molemmat maalit ylivoimamaaleja ja syöttäjiksi Koivu ja Selällä hetkellä Tiintomin ketju pelaa tätä Koivun kenttää vastaan. Hyvä karvaus ja hyvä tilanne ja hieno maali. Kyllä räpsähti Lehtisen ranne, mutta kyllä oli loistava Selänteen karvaus siellä maalin takana. 28-28-24 ajassa Suomi siirtyy 3-1 johtoon. Ja todella hienosti Lehtinen napauttaa yläkulmaa, mutta kyllä Selänteelle tästä suuri ansio tulee. Koivu vispaa kiekon sinne ja puolustaja Chitnik jää sinne leipomaan maalin taakse. Selänne pääsee väliin ja väkisin kääntää siihen. Ja räpsäys vain kuuluu, kun Lehtinen tulee paikalle. Ja Suomi on siirtynyt 3-1 johtoon. Lehtisen toinen maali tässä ottelussa. Ja Teemulle jo kolmas tehopiste. Erittäin tärkeään paikkaan tuli tämä maa. Kahden suomalaispuolustus on valmiina jo, ja niinpä saadaan kuvio uudelleen kuntoon. Vajaa minuutin rangaistusta jäljellä Koivu, eli ykkösylivoimaa haetaan. Nyt siellä on Kurri vielä kentällä maalin kulmalla. Lehtinen on sinne tullut yhdessä Selänteen kanssa, sitten jälleen maalin eteen. Laukaus, ja sinne menee Lumme laukoo, ja sieltä maalin kulmalta onko Selänne sitten, joka ohjaa. Joka tapauksessa tärkeä maali Suomelle. Ajassa 12.53. Suomi tasoittaa ylivoimalla 1-1. Jyrki Lumme lähettää kiekon siniviivalta ja Teemu Selänne on tuttuun tapaa maalin kulmalla, mutta ilmeisesti Lumme merkitään maalintekijäksi. Tästä vielä lähtee kuvio uudelleen. Lumme, sinne liukuu Selänne niin kuin näette ja hyvää maskia hän siellä tekee. Siinä myöskin Aleksei Trochinski, oma puolustaja, on erittäin pahasti edessä. Ja suoraan se menee Jyrki Lumpeelle maali. Sieltä jälleen yli, Numminen päin kärkikarvaajaa ja sitten on vähän vaikeuksia. Onneksi Numminen itse varmistaa siinä lähellä, ettei Safranov pääse karkuun. Ja nyt Kazakstan hoitaa tilanteen hyvin. 16 minuuttia on täynnä ja kello kertoo, että rangaistusta vielä reilu minuutti jäljellä. Ja Suomen ylivoima ei ole vielä lähtenyt kulkemaan, niin haetaan toista ylivoimaviisikkoa. Kurri on tullut kentälle, Niinimaa avaa ja sitten täyteen vauhtiin jälleen. Ja Kapanen nyt parhaimmillaan, sieltä tullaan koko kentän läpi. Kapanen tuo kiekon sisään, pelaa sen Peltoselle. Peltonen maalin eteen, nyt on varma paikka ja siitä tulee hieno maali. Kyllä, siihen pelataan Raipe Helmiselle ja Raipe malttaa viedä maalivahdin sivuun riittävän paljon ja ohjaa kiekon tyhjään maaliin. 16.19 ajassa Suomi tekee toisen ylivoimamaalin ja siirtyy ottelussa saman tien 2-1 johtoon.
Kaikissa Kazakstanin aikaisemmissakin peleissä kuva on ollut sama, eli joukkue on kaatunut näihin rangaistuksiin ja vastustajan tekemiin ylivoimamaaleihin, niin ne tuntuu käyvän nytkin. Siinä pelattiin hyvin Kapaselle täyteen vauhtiin, Kapanen tuo kiekon sisään, pelaa sen Peltoselle, Peltonen maalin eteen Helmiselle ja siitä 2-1 Suomelle. Ja näin ollen tähän maaliin pitää merkitä myöskin kaksi syöttäjää, eli Raimo Helminen maalintekijä, syöttäjätä Sami Kapanen ja Ville Peltonen. Antipin, Klovatski, Hurri ja voimakasta taistelua siellä maalin takana. Nieminen jälleen kiekkoon, pelaa hyvin Tikkaselle ja hyvin pyörii tämänkin ketjun peli nyt. Tikkanen, Nieminen, kaksikko Antipin ottaa siinä Niemisen. Nieminen uudelleen kiekkoon, Hurri, Nieminen hienosti maalin eteen ja olipa tosi komea kuvio. Esa Tikkanen tekee maalin. Siinä tämä kolmikko Tikkanen, Hurri, Nieminen pyöritti myöskin hienon maalin. Ajassa 17.09 Suomi siirtyy jo 3-1 johtoon. Siinä oli todella hieno näyte näiden herrojen osaamisesta. Tarpeeksi kauan kun möyhennetään, niin homma toimii. Tikkanen tekee ja Niemiselle ja Kurrille täytyy siitä löytyä kummallekin syöttöpiste. Ja Numminen purjehtii siitä keskeltä ja pystyy pitämään myöskin kiekon hyökkäysalueella maltillisesti nyt selänne. Ja sitten hyvin Koivulle, Koivu takaisin viivalle, Koivu, Niinimaa pyörittävät nyt niin, että saadaan kuviot jälleen kuntoon. Kazakstanin neliö menee aika sumppuun ja niinpä pelataan hyvä tilanne ja kova laukaus, erinomainen laukaus. Siinä Numminen vetää aivan yläpesään, tosi komea poikittaissyöttö ja tärkeä maali Suomelle. Sillä siirrytään jo 4-1 johtoon, se on toinen ylivoimamaali. Teppo Nummisen hieno laukaus, ajassa 36-26, sitä kelpaa kyllä näyttää ja sille kelpaa kyllä hymyillä. Sieltä heilahtaa Nummisen ruoska. Tässä vielä uudelleen tämä tilanne. Todella komea poikittaissyöttö ja Nummisen erinomainen hieno veto. Ja kyllä siinä taitaa sitten vielä olla joku edessäkin. Vauhtiin. Selänne vastaan Sokolova. Selänne hienosti siihen etukulmalle. Komea kuvio. Kyllä oli taitava kuvio. Siinä on Selänne syötteenä, Lehtinen maalin tekijänä. Ja juuri nimenomaan siltä puolelta, mistä maalivahti ei sitä koskaan odota. Näin Suomi kuittaa 5-1 heti, kun tämä oma alivoima on päättynyt. Maalintekijä Jere Lehtinen, syöttäjä Teemu Selänen, ainakin yksi syöttäjä siihen täytyy löytyä. Tässä näkyy juuri etukulmasta, puikataan siihen. Ja Lehtinen lusikka puolelta ohjaa ohi maalivahti Vitali Jeremejevin. 52 kokonaispeliaikaa käytetty ja Suomi siirtyy 5-1 johtoon ja Lehtinen myöskin kasvattaa pörssisaldoaan. Jere Lehtinen tässä turnauksessa on kolmas maali hänelle. Se on sitten toinen laituri, Antipin, voimakkaasti hän kyllä kiekkoa pystyy suojaamaan ja menee itse siihen viivalle, Ylönen ja yrittää ja onnistuukin ja siitä pääsee sitten Peltonen karkuun. Tuleeko Peltoselle maali? Tulee! Peltonen vierittää maalin ja taas siellä on samanlainen kuhina toisella puolella päällä. Täällä juhlitaan ja kentän jossain muualla osalla sitten tapahtuu jotain muuta. 52-28, Ville Peltonen karkaa alivoimalla tekemään Suomelle 6-1 johtomaalin. Siinä Juha Ylönen teki loistavaa työtä, karvasi kiekon Antipinilta pois ja Peltonen lurittaa sieltä Jeremejevin jalkojen välistä. Tässä vielä uudelleen Juha Ylönen ja väkisin estää Antipinia siinä ja tämän tilanteen seurauksena Antipin myöskin. Näkyykö tässä vielä sitten, kun hän pudottaa hanskansakin jäähän? Numminen. Niinimaa. Koivu. Häntä ottaa Safranov. Selänne. Ja Selänne, että on taklautunut rankemman päälle koko ajan. Ja sitten häntä taklaa Sokolov. Ja kiekko ei pysy siellä Kazakstanin alueella. Hetken kuluttua 5 viimeistä minuuttia käynnistyy ja voisi jossain määrin sanoa, että onneksi käynnistyvät. Sen verran merkkejä tässä on ollut räjähdyksen poikasesta. Lehtinen menee maalille ja sieltä tulee hyvin Selänteelle poikittain ja nyt tuli komea maali. Kyllä antoi Niinimaan amupassin ja Selän ei näistä paikoista erehdy. Siellä saa Alexander Shimin ensimmäistä kertaa hakea kiekkoa verkostaan. Suomi johtaa 7-1 ja tekee jälleen ylivoimamaalin. Rangaistusta jäi minuutti vielä jäljelle. Teemu Selänen maalintekijä ja kerrassaan hienosti tämä homma hoidetaan. Näette, Niinimaalta tulee loistava syöttö, harhautuslaukaus ja sillä saadaan Shimin liikkeelle ja homma on 7-1.